Ui, เฮาคีนี่บ่อ่อนนี่ปลาเฮาคีพี่น้องได้อีกแล้วได้อีกแล้วมันกินเฮากินปุ่มปุ่ยมันกินปลาเฮากินปลากินwhite fishLa metan. Menee, että siellä. Menee siellä yhden kalan menemä tuolta pakkoon. Joo. Oh, siellä on isoin kala. No nehän olisi se säynä. Tule Patrikki vähän siihen. Tämä. Sesso, istuu. Iska on läs, guys.Pari säännä. Rat in row. Rokkori. Hei, elä oo sen katiska äänellä. Voi. Aatelilla kalat purkkaa. Heitä tuo ison kalan. Voiko? Koska mä en oo kantanut isoja kaloja. Ainakin mä haluun siitä. Äiti! Minä haluun heittää tämän iso kalan. Ei mä heitetä mitään pois. Viiä sinne meidän altaas. Niin. Ai sinne, joo. Mä haluun sinne heittää no, niin. Sen. Mamelukkikala. Mä haluun näytin tämän ison heittää siihen. Ui. Putten. Panin, mä oon haunen tänne. Panin. Tuon sieltä. Kapesti. Mä ei voi mitään. Peum. Panin. Hippaa laa. Paa sum. Sieltä, sieltä. No. Ja. Älä nosta, ei. Mä siit mennään. Älä. Noin, missä pää on siellä edessä. On. No, voi kiinni. Voinko mäkin soot, koska sitä? Noit. Taas täällä ollaan katiskoilla. Aa, särkiä ja ahvenia. Oh, paljon. Varo, varo. Yksi kala on. Kaula poikki. No joku käyn isolta lausua. No sitten se on vaan itse siellä liikkuu. Nee. Sitten se liikkuu tuonne katiskaan. Nee. Takaisin pyyntämään. Sinne. Katsotaan toinen. Siellä ei ollut mitään mamelukkikala. On, on, pii noong mõni. Deet on. Mä jään paa, kui kaua. Mä pöin. Sääi paa. Nii paa mai. Au, näi juu. Oh, ahvenia ja some. Ahvenia ja särki. Search and some. White fish. Finnish name called Särki. No niin, sitten jo. Aa, ahvenia. Hyvä. Oo, hyvä kala. Oho! Vedä se päästä pois. Pure minua kala. Elä huu. Pure kala. Kala.
se no. Kuin. Hyvä. Mä näen siellä yhden kiven. Vesi. Vesi. Voit näet tuon ison kalan. Voit sä heittää sinne altaan? Joo. Halusin heittää sen. Koska mä en oo isoja kaloja nostettu. No, vaan kaikki muut. Ihan hieno homma. Oi kipu. Maassa. Oh. Some thunderstorm coming. Pää huang bum bum lấy cái nó bưng cẩn thận. Tuo valma kun yöllä on 100 vettä ja valma kalaa tulee. Voi laittaa täällä syvää vähän tämä paikka sama tala. มื้อนี้คือฝนสิตกนี่พี่น้องฟ้าห้องบึ้มบึ้มเลยจ้ะอิ่มทุ่มัดkaatamaan minun kanssa. Okei. Okay. Täältä näin. Sinne meni. Tää musta asia. Ei haita. Anna vaan. Anna vaan. Kun antaa luokka. Mä näen tässäkin. Älä mene leuna. Tehdään tänne kaloille kutupaikka. Voihan vaan. Siellä siihen. Siihen. Samaa paikkaa. Aivan. Ngaamai mä sain hän vaan. Mä en sit dai koo fun tham kom saad vatti. Pätik va lo. Mitä ei kyllä saa ottaa kalaa? Ei, anna siihen. Kaloja! Kaloja! Missä on? Onks ne on kuollut? Auki tulee syömään. Oh, tuolla on yksi on liikkumassa. Mm-hmm. Niin kuin dog keo ban hao ni de pi nong ni. Beng. Hom hom dog. Dog keo. Dog keo pa. Chi hom khak. Hom ngam khak pi nong.